Eli nyt tämän seuraavan puolituntisen aikana on tarkoitus niin käydä läpi sitä, että mitä oikeuksia tekijänoikeuslaista löytyy tällaisen suojatun materiaalin käyttämiseen. Eli tekijänoikeuslaki toki tosiaan, niin sen lisäksi, että siellä määritellään näitä, mitä oikeuksia on tekijöillä, niin siellä myös sitten määritellään joko tällaisia oikeuksia, jotka nimenomaisesti eivät kuulu tekijöille. Eli englanninkielistä maailmaa seuraavat, niin tuntee ehkä tällaiset käsitteet kuin public domain ja fair use paremmin. Niillä on olemassa aika huonot suomenkieliset suomennoksensa, eli public domainin suhteen puhutaan ehkä enemmän tällaista jokamiehen oikeudesta, tekijänoikeudesta, vapaista materiaaleista, ja fair use on sitten taas suomalaisessa terminologiassa tekijänoikeuden poikkeus tai tekijänoikeuden rajoitukset. Ja tosiaan kysymys on siitä, että tekijänoikeudella ja lyhyellä tavalla katsottuna tekijänoikeudella ensin rajataan tällaista julkista saatavista olevallista materiaalista, eli tietty joukko oikeuksia niin ainoastaan tekijöille kuuluviksi, ja sitten näillä poikkeuksilla niin tämän fair use käytännön mukaisesti niin sitten palautetaan näitä oikeuksia takaisin tietyille eri käyttäjäryhmille. Ja tekijänoikeuslaissa niin nämä poikkeukset löytyy tekijänoikeuslain kakkosluvusta, ja näissä on ensinnäkin sellainen peruslähtökohta, että näihin poikkeuksiin saa turvautua ainoastaan, jos tämän materiaali on saanut haltuunsa niin sanotusta laillisesta lähteestä. Eli mihinkään poikkeuksiin ei voi vedota siinä vaiheessa, jos on yksi hakenut materiaalia jostain laittomasta vertaisverkosta. Sitten niin näistä niin suojista tai näistä poikkeuksista, niin ensimmäinen koskee niin varsinaista tällaista teoskappaletta. Eli kysymys on konkreettisesti siitä, että esimerkiksi tämän allekirjoittaneelle on tullut postissa niin ruoka- ja viinilehti, niin on nyt vapaasti näyttää tämän tietyn kappaleen tästä lehdestä niin osana tätä webinaaria. Vaikka todennäköisesti tämä kansi niin ylittää sellaisen teoskynnyksen, niin tämä teoskappale hallussa ja se on laillisesti postissa tullut, niin olen vapaa näyttämään sitä ihmisille, mikä on aika loogista sinänsä, että jos pitäisi hankala tilanne, että esimerkiksi niin tosiaan kirjat pitäisi kääriä muovipussiin, jossa tuu kävelemään jossain julkisella paikalla, ettei kukaan ulkopuolinen henkilöstä näe. Eli tämä on tällainen varsin käytännönläheinen ja konkreettinen, että miksi ylipäätään tällainen näyttäminen on otettu suojan piiriin. Opetuskäytössä, jos miettii sitä, niin juurikin tärkeä erottaa näyttäminen ja esittäminen toisistaan. Eli näyttäminen tarkoittaa sitä, että teos voidaan kokea ilman mitään apuvälineitä, eli juurikin vaikka oppikirja tai mikä tahansa kirja, joka vaikka kirjastosta lainataan tai muu teos, niin se voidaan siihen opetustilanteeseen tuoda, jos se voidaan tällainen suoraan kokea. Ja se on näyttämistä ja se on siis sallittua, kunhan se teoskappale on niin kuin tosiaan luovutettu tekijältä eteenpäin. Mutta sitten jos tarvitaan jotain apuvälineitä, vaikkapa videotykkiä tai viulua tai äänihuulia jonkin teoksen kokemiseksi, eli sitä täytyy esittää, niin silloin puhutaan esittämisestä ja se on eri asia. Eli se on hyvä huomata, eli tämä teoksen näyttäminen tarkoittaa sitä, että se voidaan se teos kokea ilman apuvälineitä. Suurennuslasi ymmärtääkseni katsotaan, että se ei ole apuväline vielä, tai siis että jos joku teos pitää suurennuslasilla katsoa, niin se on vielä näyttämistä, mutta sitä monimutkaisemmat laitteet, kuten mikroskooppi tai videotykki tai muut, niin ne sitten menee esittämisen puolelle. Ja tästä, webkamera, niin tulkitsin, että tällainen pelkkä suora välittäminen, tai niin kuin mitä tässä tehdään, niin tämä on nimenomaan, että mä niin kuin näytän tämän. Sitten jos mä lukisin ääneen, mitä tuossa noin lehdessä lukee jollain sivulla, niin se menisi sitten esittämisen piiriin, tai pelkästään lukisin ääneen sitten kannen sisällönkin, niin se olisi sitten jo esittämistä. Mutta se, että pelkästään näyttää sitä vilauttaa tässä ruudussa, niin se on nimenomaan tällaista näyttämistä. Joo, aivan.
Joo, mutta se on hyvä se esittäminen näyttäminen pitää niin kuin erillään, ne menee niin kuin tavallisessa puhekielessä helposti sekaisin, että näytänpä tästä videotypiltä nyt jotain, niin silloin kun puhutaan tekijänoikeuksista, niin se on esittämistä. Joo, ne on aika pitkälle synonyymi tarkkielessä, mutta sen tekijänoikeuslaissa niin niillä on aika eri merkityksensä. No hyvä, sitten Sitten sitä. toinen tällainen, joka pätki nyt. Ok, nyt kuuluu. Tässä nyt ei kuulu. Ok, jos nyt lähtisi taas menemään. Eli sitaatti on sitten tällainen suojamuoto, joka on itse asiassa ainoana kansainvälisessä sopimuksessa niin todettu pakottavaksi. Eli sekä Bernin että Rooman sopimuksissa, jotka ovat tällaiset tekijänoikeuden kansainväliset perussopimukset, niin niistä todetaan, että tällaisen hyvän tavan mukainen lainaaminen, niin sen tulee olla hyväksyttävää. Ja tämä toki löytyy siis myös Suomen tekijänoikeuslaista, ja tämä on tällainen aika kanssa niin, no, melkein no-brainer, että tällainen poikkeus on olemassa tekijänoikeuteen, koska muuten tällaisen yhteiskunnallisen diskurssin käyminen, joka nyt on kuitenkin yksi tekijänoikeuden näitä historiallisia perustarkoituksia, olisi mahdotonta. Eli ideana on, että kun otetaan jonkun toisen teoksesta pätkiä, jotta niitä voidaan kommentoida tai niitä voidaan liittää esimerkiksi osaksi jotain tieteellistä analyysiä, niin sitä täytyy tehdä tiettyjen rajojen puitteissa, eli ei oteta ylimääräistä materiaalia. Ja sitten mainitaan myös, että mistä tämä on otettu, niin sillä että tämä on toisinnettavissa. Eli tiedetään, kuka tämä henkilö on ja missä hän on kirjoittanut tämän tietyn asian, joka on lainattu osaksi artikkelia. Mistä menee sitten ongelmalliseksi on visuaalinen puoli, eli yksi tällaisia tällä hetkellä aika hankalia asioita, tai erityisesti verkossa usein törmättäviä asioita on se, että kuinka paljon esimerkiksi valokuvaa saa lainata. Eli tällaisen kuvasitaatin ottaminen, niin sitten ei ole olemassa mitään kovin selvää oikeuskäytäntöä, ja sitten on olemassa aika vahvasti erilaisia näkökulmia siitä, että kuinka laajasti tehtynä tällainen on sallittua. Että esimerkiksi Jukka Kemppisen mielestä, niin joka on tällainen vähän vapaampien oikeuksien kannattaja, niin hän hyväksyy hyvinkin laajan kuvasitaatin ottamisen osaksi esimerkiksi blogikirjoituksia, kun taas sitten niin yllättäen niin esimerkiksi kaikkien erilaisten kuvatoimistojen pitää tuosta mieltä, että valokuva ei voi käytännössä lainata lainkaan kuvastaattimuodossa. Eli tältä osin niin se paras yleissääntö on, että mikäli ollaan tekemässä kuvasitaattia, niin kannattaa välttää ainakin tällaisia kaupallisesti myytäviä valokuvia, että niiden osalta niin voi joutua ongelmiin. Että sitten muiden kuvien osalta niin tietysti Creative Commons-lisensointi on aina valtti, mutta se kuitenkin, niin jos ollaan tekemässä tällaista aitoa sitaattia, jossa kommentoidaan esimerkiksi jotain verkosta löytyneen uutistapahtumaan valokuvaa tai tällaista, niin sen valokuvan käyttäminen ei välttämättä huolta, siis mahdotonta. Ei vaan se kyse tosiaan epäkaupallisista valokuvista, eikä tällaista kuvatoimistojen tuottamista aineistoista. Joo, siis mun ymmärtääkseni juurikin niin kuin, oikeuskäytännössä on vähän niin kuin katsottu sitä, että sitaatti pitäisi olla niin kuin tarkoituksenmukaisessa laajuudessa ja sitten se, että kuinka nyt sitten vaikka valokuvasta tai maalauksesta voi sitten ottaa sitaatin. Eli tässä on nyt esimerkiksi, tässä on nyt Ville Valgrenin patsaasta Helsingin keskustassa, jonka patsaan suoja-aika on päättynyt tänä vuonna, joten sen ottaminen tähän ei sinänsä pitäisi olla ongelma. Mutta tässä olisi nyt kaksi esimerkkiä, sitten, että kuinka siitä voisi ottaa sitaatin. Toinen on tämmöinen niin ikään kuin kuvake, eli pienellä resoluutiolla otettu tämä koko patsas. Ja toinen on sitten tämmöinen, niin kuin konkreettisesti otetaan vain pala siitä, eli siellä on nyt napattu tuohon alempaan kuvaan vaan pikkupätkä sieltä, siitä, pieni osa siitä kuvasta. Ja sitten tietysti kysymys, että kumpi näistä nyt on mielekkäämpi tapa ottaa sitaattia peistoksesta tässä tapauksessa. Ja niin kuin juuri Ville sanoi, niin ei siihen välttämättä niin kuin mitään valmista oikeudessa puntaroitu ohjetta sitten oikein ole, että se ohje, mikä sieltä oikeuskäytännöstä tulee, on se, että kuvasitaatteihin tulisi suhtautua pidättyväisesti, näinkö se meni? No siis jälleen kerran riippuu sitä, että keneltä kysytään, sitä tekijänoikeusneuvottelut kysytään, niin se on, että pitää suhtautua niin kuin suhteellisen rajoitetusti, nyt sitten taas jos kysytään Kemppiseltä, niin suhtautuminen on paljon vapaampaa, eli
tässä eri lähteet antaa hiukan erilaisia tulkintoja tältäkin osin. Ja mitä tulee sitten näihin ulkotiloihin olevista teoksista, niin näiden osatilla on ihan väärin muistissa sääntö menee silleen, että mikäli se ei ole kuvan niin kuin, käytännössä niin kuin ainoana kohteena, niin se on ok. Eli jos joku patsa sattuu näkymään valokuvan taustalla, niin se ei sinänsä haittaa. Mutta jos se valokuva on nimenomaan tässä patsasta, niin se ei ole sitten enää ok. Eli jos kysymys on todellakin tällaisesta, niin patsaan toisentamista sitä valokuvan keinoin. Joo, joskin tietenkin se, että silloin kun jokin teos on, miten se menee, pysyvästi julkiseen paikkaan sijoitettu, niin kuin esimerkiksi tämä Haavisamannan patsas on, niin silloin sen saa kuvata vapaasti, mutta sitä kuvaa ei saa kaupallisesti hyödyntää. Eikö se näin mene? Tai niin, jos on joku tällainen vielä, joo. Joo, eli juuri se, mitä Jenni tuossa kysyi, eli tällä pysyvästi julkisessa paikassa oleva kuva, niin siitä oleva teos, niin sen saa kuvata, mutta kuva ei saa kaupallisesti hyödyntää. Sinänsä sen voisi vaikka nettiin sitten laittaa, mutta siitä ei sitten tosiaan sitten rahaa saa pyytää. Mutta tietysti se on ihan eri asia kuin sitaatti sinänsä. Mutta joo, siis kuvausoikeus julkisuudessa pysyvästi olevista teoksista on ok. Ok. Sitten niin, oma lukunsa on tällaiset viittaukset, että erona niin tällaisen lainaukseen on se, että tässä tapauksessa niin kuvataan omin sanoin, mitä on tapahtunut, tai omin sanoin, mitä on jossain, tai mahdollisesti jopa, no lähinnä just tänne kuvataan omin sanoin, mitä jostain löytyy, niin sen ei sinänsä tekijänoikeudellisesti, niin se ei ole ongelmallinen tilanne ainakaan lähtökohtaisesti. Tietysti tästäkin tulee jälleen kerran tällainen, että nykyään verkkolinkin suhteen, niin tästä on olemassa vähän erilaista tulkintakäytäntöä, että onko tällainen verkkolinkki, jossa kerrotaan, että tietystä paikkaa löytyy tietty teos, niin onko se itse asiassa tekijänoikeudellisesti relevantti vai ei. Ja jossain tapauksessa on tämmöistä linkkilistoja, jonka katsottu olevan sitten niin tekijänoikeudellisesti itse asiassa kiellettyjä, eli mikäli on katsottu, että tässä jotenkin avuna annetaan tällaista laittomien teosten levittämistä, niin sitä on niin kuin katsottu, että se toiminta olisi moitittavaa. Ja tietysti jos kysymys on sitä opetuskäytöstä, niin mä luulen, että tähän ongelmaan ei törmätä yhtä helposti. Eli jos esimerkiksi opettaja kokoaa linkin jostain verkossa olevista verkkoaineistoista, niin se voi laittaa se voi olla aika turvallisesti esillä, että vaikka siellä välttämättä nämä kaikki aineistot ei olisi edes ihan viimeisen päälle lisensoituja, niin todennäköisesti tämän linkkilistan kokoja ei joudu ongelmiin. Joo, ja tavallaan niin kuin ehkä opetuskäytössä tavallaan se viesti on se, että useimmiten on järkevämpää viitata lähteeseen ja kuvailla omin sanoin, että mikä se löydös siellä on, kuin että otetaan suoraan sitaatteja, eli copy-pastataan sitä tekstiä tai muuta siitä toisesta teoksesta. Eli jos sitä sitaattipykälää nyt jotenkin pyrkii kunnioittamaan, niin suora lainaus otetaan vain silloin, kun me ollaan kommentoimassa tätä toista teosta, eikä silloin, kun me vaan halutaan niin sitä toisessa teoksessa olevia asioita jotenkin itse kertoa eteenpäin, niin silloin juurikin korrektimpaa olisi tehdä se viittaus, eli omin sanoin juuri se, mitä on koulussa meille kaikille toteutettu moneen kertaan. Joo. Ja tietysti lähde, niin se vielä tietenkin hyvä sanoa, että sekä lähdeviitteissä siis viittauksissa että sitaateissa, niin siis lähde aina tietenkin pitää mainita. Suunnattoman mukaisesti kyllä. Joo, sitten tällaiseen tekijänoikeuden tähän transformatiiviseen puoleen, eli kun ollaan käyttämässä sitten jotain aineistoa silleen, että siitä ollaan tekemässä uutta teosta, eli esimerkiksi parodia tai satiiria, niin tältä osin Suomessa niin aikaisemmin oli hyvin vahva käsitys siitä, että tällainen toiminta on ok tai tekijänoikeudellisesti syntyy hyvin nopeasti uusi teos, joka on itsenäinen tai ei ole varsinaisesti missään suhteessa näihin vanhoihin teoksiin. Ja erityisen selkeää tämä oli parodiassa, jossa kommentoidaan nimenomaan sitä itse teosta niin muuntelemalla sitä. Satiirin suhteen Suomessa on vähemmän oikeuskäytäntöä, eli satiirin erottaa parodiasta siinä, että satiirissa kommentoidaan esimerkiksi jotain yhteiskunnallista asiaa,
käyttämällä jonkun kolmannen osapuolen valmistamaa materiaalia, jolla ei ole suoraa yhteyttä sitten tähän kritiikin kohteena olevaan tahoon. Mutta tältä osin niin tosiaan tätä poikkeusta ei löydy suoraan Suomen laista, eli tekijänoikeuslain uudistamisen yhteydessä niin sellainen olisi voitu ottaa, ja EU:n tekijänoikeusdirektiivistä löytyy tällainen parodian ja satiirin salliva poikkeus, mutta Suomessa niin katsottiin siinä vaiheessa, että tällaista erillistä poikkeusta ei tarvitse kirjoittaa lakiin. No, nyt tämän Matti Nikin tapauksen yhteydessä sitten, mitä käsiteltiin tässä näin edellisessä webinaarissa, on sitten käräjäoikeudesta saatu tällainen ratkaisu ja hovioikeudesta, jos on katsottu, että mikäli tämä, tai johtuen siitä, että tämä Matti Nikki on tehnyt sen verran mitättömiä muutoksia tähän parodisoituun teokseen, eli tällaiseen verkkosivustoon, jolla pyydetään lähettämään epäilyttävää tietoa, niin kyse on ollut tällaista epäonnistuneesta parodiasta, tai sitten käräjäoikeus totesi myös, että parodia on ollut kiellettyä, koska kyse on sellaista toiminnasta, jolla on loukattu tämän alkuperäisen teoksen tekijän niin, tai niin kuin tuntemuksia, eli käytännössä viitattiin tällaiseen vähän niin kuin moraalisten oikeuksien loukkaukseen. Niin, tämä Matti Nikin toiminta on sitä varten myöskin niin moitittavaa. Eli kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että tällä hetkellä niin tilanne on suhteellisen sekava suomalaista näkökulmasta, koska parodiat ovat keskeisiä niin kuin tällaisia tunnusmerkkejä, ja toistaan tasoon, että pyritään kritisoimaan juuri tämän niin kuin teoksen alkuperäistä tekijää. Eli mikäli tämä kritisointi pitäisi tehdä niin, että alkuperäinen tekijä ei kuitenkaan loukkaannut siitä, niin se sulkee aika paljon sitten toimintaa tämän suojamuodon ulkopuolella. Joo, ja tietysti jotenkin ajattelen, että ennen muinoin parodiointi ja satiiri on niin kuin useimmiten tapahtunut siten, että siis siten, että on vaikkapa kirjallinen teos, kirja, josta sitten tehdään vaikka parodisoitu näytelmä esimerkiksi. Eli tavallaan hyödynnetään niitä samoja teemoja ja sinänsä tekee oikein alaisia asioita. Mutta että tietysti nykyään se yhä useammin näkyy siinä, että suoraan hyödynnetään sitä digitaalista teoskappaletta. Eli otetaan vaikka videon pätkä. Ja no esimerkiksi juurikin nämä, mitä nuoriso tekee, että otetaan eri ohjelmista pätkiä ja sitten puhutaan niihin uusina ääniraita ja saadaan hauskaa siitä lopputulosta. Niin kuin tavallaan niin parodista. Joo, ei sano vaan vielä. Esimerkiksi nämä muumiparodiat, mitä YouTubessa on aika paljon, niin niistä just vaihdetaan pikkasen taustaraitaa ja tätä viestiä, mikä siitä välitetään. Ja tätä kautta niin muumihan ottaa kyllä tämä vähän erilaisia mielipiteitä, mikä tämä ihan tämä virallinen brändi on. Näiden osalta ymmärtääkseni niin nämä suomalaiset oikeudenvalvojat on suhteellisen aggressiivisia, eli ne ei kyllä ihan surutta poista ainakin YouTubesta, niin sieltä löytämään myös muumiparodiat, eli käytännössä katsoa, että tällaista suojaa Suomessa ei olisi tältä osin. Joo, pitäisikö sinun vielä kertoa tuosta Mikko Mallikas tapauksesta Ruotsin puolelta? No, siitä voisi sen verran mainita, eli tosiaan kysymys oli tällaisesta Ruotsissa radiossa esitetystä kuunnelmasta, jossa laskettiin leikkiä tämän Mikko Mallikkaan nimellä, eli se itse asiassa ranskaksi, tai siis tanskaksi, niin tarkoitti muistaakseni huumejakelija tämä Mikko Mallikkaan alkuperäinen nimi, ja tästä niin lähdettiin viemään tätä itseä eteenpäin, ja tämä Mikko Mallikas, joka oli muuten tosi tällainen kiltti hahmo, niin tässä kuunnelmassa oli kyllättäen käännetty tällaiseksi huumedealeriksi, joka pahoinpitelee vaimoaan ja siellä tekee kaikkea paheksuttavaa. Ja tältä osin niin sitten Ruotsissa korkein oikeus totesi, että tämä mahdollisesti niin loukkaa tämän Mikko Mallikas hahmon niin tunteita, mutta tämä kirjailija tulee niin kuin kyetä erottamaan sitä tämä varsinainen hahmonsa, niin omasta itsestään, että kirjailija ei loukata, vaan ainoastaan tosiaan tehtiin tällainen klassinen parodia tästä näin liian hyväksi tai tällaista hyvikseksi koetusta hahmosta. Ja tosiaan tämä toiminnan katsottiin olevan ihan sallittua, vaikka kysymys oli nimenomaan kaupalliselta radiokanavalta ulos tulleesta niin tällaista kuulemaohjelmasta. Pitäisikö vielä satiirin puolelta, no juurikin aika moni varmaan on nähnyt näitä perikatosatiireja, jotka nyt viime aikoina on ollut aika suosittuja kansainvälisesti suomeksikin, eli autetaan tästä
Runtergan elokuvassa se pätkä, jossa Hitler saa kuulla, että nyt niin sanotusti kaikki sotatoimet on niin kuin mennyt hukkaan ja että tuho on tulossa. Ja siitä se 2 minuutin pätkä ja sitten ei siis kosketa ääniraitaa, vaan tekstitetään se uudelleen ajatuksena, että harva kuitenkaan saksaa osaa niin hyvin, että se häiritsee. Ja siellähän sitten suomen kielelläkin on sitten satiirisesti käsitelty liikennevalvonnasta alkaen poliittisia puolueita ja ties mitä. Ja siinä tietysti tavallaan tämä alkuperäisen videoklipin tekijänoikeuksien haltija tietenkin ei ole sitten kotimainen taho. Ja siinäkin on ollut itse asiassa aika paljon vääntöä, eli näitä videoklippejä on vuosikaudet tulla verkossa pyörinyt näissä satiirimuodoissa. Ja se tuossa pari vuotta sitten ilmeisesti tämä eurooppalainen media-alan yritys, joka sen omistaa, niin rupesi sitten näitä ampumaan alas ja siinä sitten tosiaan ihmeteltiin, että mikä se peruste on, että kun etenkin USA:ssa sitten vedottiin fair useen parodian lisäksi, että tämä ei ole mikä niin kuin, se 2 minuutin klippi ei ole kaupallinen niin kuin, tai se ei niin kuin kaupallisesti kilpaa sen alkuperäisen elokuvan kanssa, ja moni niin kuin argumentoi juurikin päinvastoin, että se ehkä kun moni tai että tavallaan että aika harva välttämättä on siitä itse elokuvasta kuullut, mutta että kun sitten ilonut ihmiset näille parodioille naureskelee, niin sen jälkeen voi joku vaikka innostua itse elokuvankin katsomaan ja tavallaan että tämä on toimii niin kuin ilmaisena mainoksena myöskin tälle elokuvalle. Edelleen niitä videoita pyörii, eli ei tämä elokuvayhtiö ainakaan loppuun asti ole toteuttanut tätä näiden satiirien siivoamista verkosta. Mutta tietysti myöskin se kyllästyä, koska niitä tuli niin paljon sinne, että ei käytännössä se huomasi, että on mahdoton tämä taistelu. Joo, sitten tuli muun muassa se satiiri siitä, jossa Hitler sitten raivostuu siitä, että hänen satiirinsa ollaan poistamassa verkosta. Ja, joo, näin. Joo, kyllä. Mutta niin, tässäkin tavallaan niin kuin siis, niin kuin monen maan lainsäädännöt osuu vastakkain, niin tietysti kulttuurikin muuttuu, että ehkä se niin kuin juurikin tämän tapainen, vaikka nyt ehkä tekijänoikeuslain kirjainta vastaan mennään, niin se ei välttämättä sinänsä ole, ehkä ei kannattaisi katsoa jokaista tällaista omien teosten, niin kuin, miten muut ovat omia teoksia jatkokäyttäneet, niin välttämättä niitä ei kannata katsoa, vaan tekijänoikeuden loukkauksena, vaan myöskin mahdollisuuksina. Mutta se on tietysti jokaisen tekijänoikeuden haltijan oma päätös, että miten näihin suhtautuu. Sitten sarjassa kanssa aika hankalaan tai tällä hetkellä hyvin sekavasti toteutettu on osiaan tekijänoikeuslakia, eli teosten yksityinen käyttö. Eli tällä hetkellä niin se pykälä on lievästä sekasotkosta varten, että sinne haluttiin lisätä, niin toisaalta se, että tällaisia laittomista lähteistä ei saisi tehdä tällaisia yksityiskopioita. Ja toisaalta niin sitten siellä oli vanhastaan jo olemassa niin tietokoneohjelmia koskevia erikoissäännöksiä. Ja tällä hetkellä se tilanne on suurin piirtein se, että tällä hetkellä niin NS laittomasta lähteestä, niin jos sitten tekee yksityiskäyttöön oman kopioon, niin se on siviilioikeudellisesti korvattavaa, mutta se ei kuitenkaan rikosoikeudellisesti sanktioitua. Ja sama koskee tietokoneohjelmia, eli niiden osalta tällaisten yksityisten kopioiden tekeminen on sinänsä kiellettyä, mutta se ei ole määrätty rankaistavaksi, eli se löytyy oma erikoispoikkeuksensa niin näiden osalta. Ja nämä on vielä siinä mielessä mielenkiintoisia poikkeuksia, että ne on lisätty nimenomaan eduskunnassa, eli on katsottu, että tällainen kansalaisten valvominen kotiolosuhteissa, niin ei se ei ole yhteiskunnallisesti järkevää tai mahdollista, niin on turha lähteä sanktioimaan tällaista toimintaa. Mutta toki, että jos oikeudenhoitajat sitten havaitsevat, että esimerkiksi jonkun tietokoneelle on haettu vertaisverkoista niin satoja tai tuhansia kopioita niin tiedostoista, niin tämä voi olla sitten niin hyvitysmaksun piiriin kuuluvaa toimintaa, jolloin sitten näistä jokaista kopioista joutuu maksamaan sitten niin hyvityksen niin tosiaan tämän siviilioikeudellisen puolen perusteella. Ja sitten yksi tällainen yksityiskopio, niin sen on tehnyt, niin vaikka se on saalista lähteestä, eli kirjastosta tai vastaavasta niin haitusteoksesta, niin sitten toki sen julkinen käyttäminen ei ole sitten enää mahdollista. Että esimerkiksi tällainen, että hakee kirjastosta musiikkikappaleen, jota kuuntelee kotona ja sitten päättää, että mä laitan sen jonkun
verkkojulkaisun yhteyteen ja laittaa sitä videon YouTubeen, niin tällainen ei toki sallittua. Eli siinä sitten menee tämän yksityisen julkisen rajat. Tai itse asiassa on aika vaikea kysymys siitä, ja siihen tullaankin varmaan hetken päästä tässä palaamaan, että missä kohtaa tämä raja menee, että onko Facebookiin laitettu video, joka on jaettu vaan kaveripiirille, että onko se yksityistä vai julkista käyttöä. Ja Joo. Niin, sitten tietenkin verkon puolella, eli kun verkossa nyt on valokuvia ja muita teoksia, niin se on hyvä muistaa, että siinä vaiheessa, kun selaimella menee sitten tökkäämään sitä jotain kuvaa tai linkkiä hiiren oikealla napilla ja sanoo, että download tai kopioi omalle koneelle, ja sitten sinne omalle koneelle tehdään se pysyvä kopio, niin jos ei siihen nyt mitään muuta lupaa löytynyt, jonka perusteella te saatte kopioita tehdä, ja aika harvoja lupia oikeasti on digitaaliseen kopion tekemiseen, ei oikeastaan yhtään, niin se virastokopio, joka teille omalle koneelle tuli, on siis sitten yksityiskopio. Eli teillä on se oikeus tehdä yksityishenkilönä, ja te saatte sitä yksityisesti käyttää ja yksityisissä tilaisuuksissa tuoda esiin ja esittää, mutta julkiseen tilaisuuteen tai tilanteeseen sitä ei saa tosiaankaan sitten enää koskaan päästää. Eli se on hyvä muistaa. Siitä, että mikä on sitten tällainen yksityinen käyttö tai missä menee yksityistilaisuuden tai julkisen käytön raja, niin opetustoimen suhteen tähän tullaan tosiaan palaamaan vasta myöhemmässä webinaarissa, mutta jos käydään tässä näitä perusteita läpi, niin aika keskeinen ensinnäkin käsite on se, että onko kysymys avoimesta vai suljetusta piiristä, eli onko kyse ennalta rajatusta ihmisjoukosta vai ennalta avoimesta ihmisjoukosta. Ja koska esimerkiksi tänne meidän webinaariin pääsee kuka tahansa, me ei tiedetä etukäteenkin, että tänne on tulossa, niin tässä on kysymys avoimesta piiristä. Ja sitten seuraava kysymys, kun on ratkaistu tämä, että onko avoimesta tai suljetusta piiristä kysymys, niin sitten kysymys on, että minkä kokoinen tämä ihmisjoukko on. Eli vaikka kysymys on suljetusta piiristä, niin jos on todella isosta ihmisjoukosta kysymys, niin katsotaan, että tämä tilaisuus ei ole silloin enää yksityinen. Eli sitten on vanhoissa tekijänoikeuskirjoissa puhutaan, että tällaiset pohjalaiset häät on vielä ok, mutta kaikki, joka menee sen päälle, niin alkaisi olla sitten jo jossakin varmasti, niin huolimatta siitä, että on nimenomaan kutsuttuja ihmisiä niin julkiseen tilaisuuksia. Eli puhutaan, että jos on tämmöinen suljettu piiri, niin se voisi olla niin kuin, ehkä mahdollisesti joitain satoja henkiä vielä, jos on kyse häistä tai tällaista ei-kaupallista tilaisuudesta. No sitten tämä harmaa vyöhyke menee tuossa 20 ja 50 välillä, eli tämä 20 tulee käytännössä niin oikeuskirjallisuudesta ja sitten jonkun verran myös tuomioistuin ratkaisuista, eli on katsottu, että asuntoyhtiöissä, jos on yli 20 asuntoa, niin tämmöinen antinen verkko, niin se ei ole enää suljettu, tai siis se ei ole kysymys enää pienestä piiristä. Eli tällaisissa tapauksissa on sitten vaadittu tekijänoikeuskorvausten maksamista välitettävästä antenniviesteistä, tai siis antenniverkossa liikkuvista televisio-ohjelmista. Okei, taas tällaista jossain muissa niin tapauksissa, niin se saattaisi olla kuitenkin lähempänä 50, tai esimerkiksi joku Facebookin friendilista, jolla jaetaan, niin jos on kysymys tällaista lähemmistä frendeistä, niin se määrä todennäköisesti voisi olla pienempi kuin toi, tai siis suurempi kuin 20, että voisi hyvin kuvitella, että puhutaan jostain niin kuin ehkä 50 paikkeilla tai jopa yli olevista määristä, mikä olisi sellainen aika vielä kuitenkin normaali suljettu piiri. Tosiaan se merkittävä ero tulee siitä, että mikäli katsotaan, että kyse on julkinen tilaisuus, niin silloin tosiaan pitää olla olemassa joku muu tekijänoikeudellinen peruste teokseen saadaan käyttää. Jos on kysymys yksityistä piiristä, niin silloin ei ole läheskään niin tarkkaan näiden suhteen. Eli juuri esimerkiksi videoiden osalta niin voidaan käyttää vapaasti ja voidaan näyttää vapaasti niin tällä yksityisen piirin jäsenille. Ja tietysti luokkahuoneessa taas merkittävä etu, että voitaisiin tosiaan esittää sitten niin elokuvia tai vastaavia, niin tekijänoikeuslain tätä torppaamatta. Joo, tuolla Tero kyselee, että miten luokkahuone menee. Meillä on itse asiassa juurikin ensi viikolla sitten seuraava tai siis ensi viikon webinaarissa sitten käsitellään juurikin nimenomaan opetusta yksityistilaisuutena, eli käydään sitten tähän tarkemmin käsiksi.
Eli ei mennä tässä siihen, mutta että näin yleensä ottaa tässä tämä jako menee. Eli tämä on siis tekijänoikeusneuvoston lausuntoihin perustuva tämä päättelysäännöstö, että miten yksityiset ja julkiset tilaisuudet erottuu toisistaan. Eli juurikin se, että yksityistilaisuudessa saa sitten näitä yksityiskopioita tuoda esiin. Mutta siis edelleenkään siis näitä teoksia ei saa kopioida mielinmäärin yksityistilaisuudessa, eli tämmöistä niin kuin varjoituksen sallivaa pykälää täällä ei ole. Eli se lähinnä oikeuttaa vaikkapa tuota, tämän vaikka kirjastosta lainatun CD-levyltä kopioidun musiikin, joka on kopioitu vaikka MP3-tiedostoksi omalle koneelle, niin sen saisi sitten vaikka kotipileissä soittaa, mutta ei siis tuota, koulun kevätjuhlissa näin niin kuin esimerkkeinä. Koulun osalta tulee, että säännökset tosiaan, että siinä hankalaa, että tulee mukaan kaikki erikseen sitten kopioista ja teosten luvat, joita kunnilla ja koululla saattaa olla, jotka oikeuttaa sitten esimerkiksi kevätjuhlien osalta johonkin tiettyihin asioihin. Näin. Se niihin palataan vielä tarkemmin. Joo, niin ensi viikolla itse asiassa käsitellään juurikin opetuksen erityisoikeudet, eli mitä kaikkea sitten koulussa saa yleensä ottaen tehdä, ja sitten käsitellään myöskin näitä yksityistilaisuutta opetuksessa, tai miten nämä kaksi liittyy toisiinsa. Mutta tämä on tämä yleensä, eli tietysti noita yksityistilaisuuskuvioita, niitä voi siis miettiä myöskin niin kuin tälleen näin, niin kuin vaikka osastokokouksen mielessä, eli jos nyt on töissä jossain työpaikalla ja teillä on osastokokous, niin tuolla kuokaavilla voi periaatteessa katsoa sen, olisiko esimerkiksi siellä osastokokouksessa oikeus vaikkapa yksityiskopioita tuoda esiin vai ei. Sitten vielä oma lukunsa on plagiointi, joka ei sinänsä tekijänoikeuden ilmiö, vaikka aika lähelle meneekin. Eli plagiointi on käytännössä sitä, että otetaan toisen ideoita ja väitetään niitä omakseen. Ja tähän tietysti liittyy usein sitä, että otetaan myös suoria tekstilainauksia, että kyse on samanaikaisesti plagioinnista ja tekijänoikeudellisesta loukkauksesta. Ja tältä osin niin ongelmasta päästään plagioinnin osalta eroon sillä, että mainitsee lähteet. Eli varsinkaan, koska kysymys ei ole lähtökohtaisesti niin tekijänoikeudellisesta relevantista toiminnasta, niin näiden ideoiden esittäminen on ihan ok. Ja siinä mielessä ei pitäisi olla mitään ongelmaa siinä, että kertoo, että mistä tietyn idea on saanut. Tai ainakin mainitsen sen, että en ole nyt itse keksinyt tätä asiaa, että olen todennäköisesti lukenut tämän jostain, vaikka nyt pystytään tähän ihan täsmällisesti sanomaan, että kuka tämän alun perin keksinyt, niin silläkin pääsee jo huomattavan pitkällä. Joo, aivan. Eli esimerkiksi sitaatin tekeminen, niin siinä niin kuin tekijänoikeuslaki edellyttää, että lähde pitää mainita, ja avoimet lisenssit tyypillisesti edellyttää sen myöskin. Mutta sitten juurikin esimerkiksi teokset, jotka on vaikka suoja-aika vanhentunut, niin ehkä se niidenkin tapauksessa on hyvä sille tekijä tai lähde mainita, vaikka lakista ei enää edellytäkään juurikin sen takia, että ei niin kuin syyllisty plagiointiin. Mutta että juurikin, että vaikka toisen teoksesta ei mitään kopioisi, niin juurikin pelkästään niiden ajatusten esittäminen niin omina on niin kuin, joo. Ei siis rangaistavaa nyt suoraan ainakaan niin kuin tekijänoikeuden kannalta, mutta että monella tapaa huono niin kuin uraliike ja voi niin kuin tietysti muilla tavoin olla sitten rangaistavaa, jos siellä ruvetaan sitten toisten ideoilla sitten niin kuin vähän niin kuin kovinkin epäeettisesti ratsastamaan. Sitten vielä yksi tällainen esimerkki siitä, että missä menee niin kuin tällaisen kopioinnin ja plagioinnin vastaavien rajat, niin on tällainen Nelli Furtadon tapaus, joka on sattunut siis allekirjoittanut aika tuttu, eli on mukana litikoimassa tätä oikeudessa, eli tämä on vähän puolueellinen näkemys, mutta joka tapauksessa tässä tapauksessa niin on tällaisen suomalaisen Amiga-artistin musiikkikappale, jonka norjalainen Commodore 64-ohjelmoija on toteuttanut sitten niin sit-musiikiksi, niin otettu osaksi niin Nelli Furtadon kappaletta. Ja tässä tapauksessa niin tosiaan se on otettu 1:1, eli nuotista lukien niin nämä on täysin identtiset. Mutta nyt tästä asiasta niin väännettiin kättä käräjäoikeudessa, niin katsottiin, että itse asiassa tässä ei loukata, tai siis
tämän norjalaisen henkilön osalta ei loukata mitään oikeuksia, koska ensinnäkin niin tuottajan oikeutta ei loukata, koska tämä kopio on, ei ole täysin identtinen, eli siellä on, jos katsotaan tällaisella spektrografia-analyysillä, niin siellä on pieniä eroja, koska sieltä on poistettu tai vaimennettu esimerkiksi passoraitaa. Ja sitten sovittamisen osalta taas niin on katsottu, että nämä sovittajan oikeudet, niin niitä ei ole syntynyt. Eli tämä norjalainen henkilö, joka on tehnyt tämän Commodore 64-version, ei tehnyt sen tarpeeksi radikaaleja muutoksia verrattuna tähän Amiga-versioon. Että kysymys on itsenäisestä teoksesta. Eli lopputulos oli se, että tämä norjalainen henkilö, jonka musiikkia tosiaan oli käytetty 17 sekuntia, niin katsottiin kuitenkin, että hänen oikeuksiaan ei ole loukattu, vaikka kyse oli joksikin selvästä plagiaatista tältä osin tai siitä, että oli nimenomaan lainattu tämä musiikki niin kuin ruotien perusteelta niin yksi suhde yhteen tähän kappaleeseen. Eli, niin, eli tämä ei ole siis tekijänoikeuden kannalta sitten rikkomus, mutta myöskään ilmeisesti ei sitten minkään muunkaan niin kuin lainhaaran kannalta katsottu, että tämä oli rangaistava teko. Tai nimenomaan siinä, että plagiointi on sinänsä sallittua. Eli siitä ei ole olemassa mitään lakia, joka kieltäisi tekemästä näin, vaan se tulee sitten, että esimerkiksi tässä tapauksessa niin tälle tuottajalle niin on syntynyt negatiivista julkisuutta siitä, että tiedetään kuitenkin, että hän on niin käyttänyt pyytämättä lupaa niin tätä tiettyä musiikin pätkää. Onhan se. Ja sitten ihan lopuksi niin tässä tämä itse asiassa kuvitus on nyt tällainen mielenkiintoinen, mistä voidaan jatkaa keskustelua, että kuinka laillinen se on, että mitä aspekteja tulee arvioitavaksi siihen, että mä olen ottanut nyt sitten Ilta-Sanomien niin verkkoliitteestä niin tällaisen ruutuklipin, jossa on yksi kappale valokuvia, jossa esiintyy tämä Nelly Furtado-tekstejä, jossa käydään läpi hiukan tämän tapauksen niin faktoja. Eli onko tässä nyt mahdollisesti niin tämä lainaus, niin tai nimenomaan lainauksessa tässä on kysymys, niin onko se sitten niin kuin hyvän tavan mukainen vai ei? Niin aivan. Jos lähdet sitaattioikeuteen vetoamaan, niin varmaan juurikin tämä diaesitys itsessään ei siihen riittäisi, mutta nyt kun tämä esitys on tässä tämän niin kuin puhutun luennon osana, niin siinä ehkä voisi, kun sitä on tässä puhutussa osuudessa käsitelty, niin tavallaan se sitaattipuoli siinä tavallaan voisi niin kuin olla perusteltua. Ja tämä on itse asiassa melkein tämmöinen kehäpäätelmä, että koska nyt tästä asiasta keskustellaan, että onko tämä hyväksyttävää käyttöä, niin tavallaan sitä kautta se jo oikeutetaan, että koska me käymme läpi niin tätä, niin tavallaan tässä tulee tämä viittauksen tarve jo mukaan automaattisesti. Mutta en ehkä välttämättä suosittele siihen kaikissa tilanteissa kuitenkaan luottamaan tähän niin tällaisen oikeusturvakeinon. Ok, tältä osin varmaan alkaa olla aika pitkälle itse asiassa ylitetty, eli siirrytään varmaankin tällaisen kysymys- ja vastausosioon vapaammalla otteella. Joo, pannaan tallenne poikki, eli seuraavat webinaarijaksot sitten kolmosessa, eli joka ensi viikolla nauhoitetaan, niin siinä sitten käsitellään opetuksen erityisoikeuksia, eli miten nimenomaan opetustilanteessa saa tehdä toisten teoksilla. Ja sitten myöskin pohditaan lisää tätä opetusta ja missä tilanteessa sitä voisi katsoa olevan yksityistä toimintaa.